No niin, morjesta vaan kaikille. Se on Maxvin täällä ja jälleen kerran ongelmien parissa. Nytten vihdoinkin parantunut sairaudesta ja ajattelin, että pääsen tekemään niitä videoita lisää, niin eikö perkele minun laitteisto petää. Elikkä nyt tälleen näytän, niin tuolla noin näkyy minun HDPR2 ja tässä on tämä laite, millä minä sitä kuvataan, siis tämä, miksikä tätä sanotaan, software, tai siis, eli kuitenkin tällä, millä minä pystyn kuvaamaan tämän, niin tämä yleensä, millä minä kuvaan tämä MP4, niin jos minä nytten tuossa on minulla joku Battlefieldin, niin traileri menossa, niin jos minä nytten täältä painan, että capture, ja sitten laitan tuon videon pyörimään. Oli muuten ihan vitun kovalla. Noin, se pyörii tuolla noin. Ja se pyörii kanssa täällä hyvin. Helvetin hyvin toimii. Kaikki loistavasti, mitään ongelmaa ei näy missään. No, pysäytetäänpä tämä. Näin, pysäytellään kivasti. Ja mennään tänne, minnekin tämä asentuu. Niin, se ei tuosta kaksoisklikkaat. Siis se on 555 tavua aina, teitpä mitä vaan, ja video ei käynnisty. Joten mitä vittua tässä oikeesti rupee? Välillä menee kyllä näihin oikeesti. Aina tekniikka kusee. Siitä ei voi enää kyllä paremmaksi mennä, että miksi aina. Ja just silloin, kun mulla on hyvä fiilis ja rupee video tekemään, niin eikä silloin huomaa, että hei, mitään ei toimikaan. Mulla on tässä mahdollisuutena tietenkin nytten tämä M2TS, mutta siinä video näkyy, mutta siinä en saa siinä ääniä kuulumaan, että varmaan pitää siitä ruveta kahtomaan, että mitenkä siinä nytten, niin kauan kunnes minä en niin kuin saan siis tuon videon tehtyä, siis ennen kuin MP4 saan toimimaan, niin ei pysty videoita muuta kuin tuolla kuvaamaan. Mutta kun siinä, just sitten kun siinä ei äänet toimi, niin mitenkä se on? Tietty äänet, peliäänet ei ole tärkeä, mutta varmaan se video siinä tärkeä on. Mutta kyllähän se vähän on semmonen, että joo, ei äänet toimi, ei tässä. Mutta katsotaan nyt, jos mä saisin tämän toimimaan. Jos teillä on HDPR2 ja näette tämän videon ja teillä on samantyyppistä ongelmaa, niin ihmeessä kommenttia, mitenkä saitte korjattua. Mä oon yrittänyt korjata tätä silleen, että laitan tuonne, niin päivittänyt on, poistanut ohjelmat ja uudelleen on asentanut ja kaikkea, mutta mikään ei ole vielä auttanut. Kovasti yritän tässä etsiä ratkaisua, mutta vituttaa, mutta ei sille voi mitään. Toivottavasti pian saadaan videoa kehiin.